voi saada sydän kohtausta, eikä aivoton ihminen voi saada aivoinfarktin. Yeah!
musta. Miten sä oot elänyt, sä toteat vaan, et menet on menetään ulmaa. Sä oot elänyt, sä toteat vaan, et menet on menetään olemaan. Olemaan. On elänyt tyrkin perissä, mun elämä se on helppoa. Sä lusit eri kautista ja vapaudista tietokaa. Sä kelailit nyt kaikkeen, ja haluut tehdä, mutta täytyy nyt vaan muistaa. Miten sä oot elänyt, sä toteat vaan, et menet on menetään vaan unelmaa.
take that leap.